mielelläni etänä seuraan. Joo, ole hyvä, sä voit aloittaa esitellä, vaikka haluatko sä itse esitellä itsesi? Niin... Joo, terve vaan kaikille. Mä oon Maija Vilpanen EIFRiltä. Jos EIFRi ei ole tuttu, niin se on yksi näitä Suomessa isoja suunnittelukonsultointitoimistoja. Ja mun työpiste on tuolla Vantaalla, mutta tällä hetkellä on täällä kotona Helsingissä. Ja, mun hommana olla, mun titteli on prosessiasiantuntija, mutta käytännössä toimin prosessisuunnittelijana ja erityisesti jäteveden puhdistamoja asiantuntijana ja prosessisuunnittelijana. Ja tein tämän laskuharjoituksen teille ja tässä oikeastaan on pohjana yksi projekti, mikä me tehtiin viime vuonna, joka oli tämmöinen Keski-Suomessa sijaitseva pienehkö jäteveden puhdistamo. Ja tässä on tätä vähän kuvattu tässä alussa, että meillä on puhdistamo, joka on tullut käyttöikänsä päähän ja haluttaisiin uusi puhdistamo, joka vapauttaa tilaa siihen niin kuin kunnan keskustasta. Että poliitikot haluaisivat saada sen vähän kauemmas siitä. Ja siellä nykyisin on ollut myös vaikeuksia päästä ympäristöluvan määräyksiin fosfori- ja kiintoaineen osalta. Ja tässä on näitä tietoja tässä alussa. Puhdistamon mitoitusarvot, virtaama päivätasolla ja tuntitasolla ja mitoittava kuormitus kilo päivässä. Ja tämä on sellainen puhdistamo, jonne tulee verkostosta paljon vuotovesiä, eli sinne tulee erityisesti sateiden ja sulamisvesien aikaan paljon ylimääräisiä vesiä, mikä ei ole jätevettä, niin virtaama kasvaa ja sit lämpötila myöskin tippuu, mikä tuon biologisen prosessin kannalta on hankalaa. 6 astetta on meidän mitoituslämpötila. Ja täällä puhdistamolla on ympäristöluvassa tällaiset arvot. Eli tämä on nitrifioiva laitos. Ammoniumtypelle pitää olla tämä 90% puhdistusteho ja lähtevässä jätevedessä pitoisuus saa olla enintään 8. Ja sitten sen lisäksi nämä nyt on kaikkien muidenkin puhdistamojen ympäristöluvissa orgaanisen aineen BOD ja COD poistolle ja sitten ravinteiden poistolle tai fosfori- ja kiintoaine. Ja nämä lupa-arvot, niin kuin yleisesti muillakin puhdistamolla, niin neljännesvuosikeskiarvoina sisältäen kaikki ohijuoksutukset, verkostoylivuorot, kaikki häiriöpoikkeustilanteet. Ja sitten, että millainen se, ei tarvitse niin miettiä, että millainen se vanha puhdistamo on tällä hetkellä, mutta mikä olisi sitten se, mitä sinne haluttaisiin toteuttaa uutta. Niin halutaan tämmöinen 2-linjainen laitos, pystyy huoltaa esimerkiksi ilmastusta ja ei pystyy edelleen puhdistamaan jätevettä. Ja prosessi, tällainen hyvin perinteinen aktiivilieteprosessi. Alussa on välppäys, hiekaerotus, sitten esiselkeytys, ilmastus ja jälkiselkeytys. Ja mä olen laittanut tähän tämän prosessikaavion, eli 2-linjainen ja täällä alussa syötetään ferrisulfaattia saastuskemikaalina fosforin poistoon. Sitten syötetään myös alkalointikemikaalia ennen ilmastusta, mutta sitä ei tässä tehtävässä tarvitse laskea. Mutta vähän niin kuin kaikki muu, että esikäsittelyä ei tarvitse
tässä miettiä, eikä alkaloidikemikaalia, mutta kaikki muu sitten. Ja ja tässä nyt sitten tehtävänä olisi mitoittaa näitä uudelle puhdistamolle esiselkeytys-, ilmastus- ja jälkiselkeytysaltaat ja miten paljon saastuskemikaalia pitäisi annostella ja sitten näitä lietevirtoja, eli me otetaan esiselkeytyksestä raakalietettä, että esiselkeytyksessä poistuva kiintoaine sekä se saastuskemikaalin mukana tai sen vaikutuksesta muodostuva kemikaalisakka. Sitten me poistetaan ylijäämälietettä ilmastuksesta. Sen takia ilmastuksesta, ettei me poisteta täältä jälkiselkeytyksestä sitä hyvin laskeutuvaa aktiivilietettä, vaan mieluummin semmoista, tai tuolta sitten semmoista huonompaa lietettä saa pois ilmastuksesta. Niin se on niin kuin se bioliete, joka menee poistoon. Sitten meillä on palautuslietteen kierrätys, jolla sitä hyvin laskeutuvaa, hyvää aktiivista lietettä saadaan kierrätettyä tänne biologiseen prosessiin. Ja tässä on nyt tämä ilmastus on kuvattu tällaisena alussa ilmastamaton lohko, mutta tämä käytännössä se on vaan sellainen, että esimerkiksi kesäisin voi ajaa denitrifioivana laitoksena, jolloin saastuskemikaalia säästyy ja lietettä tulee vähemmän, ilmastusta tarvii vähemmän. Mutta käytännössä tässä mietitään nyt vaan sitä nitrifikaatiota. Ja tämä vastaa aika hyvin, miten me mietitään näitä mitoitusasioita, erityisesti nämä esiselkeytyksen ja jälkiselkeytyksen mitoitus ja toi palautuslietteen kierrätys aika lailla. Sitten tuossa aktiivilieteprosessin mitoituksessa meillä on vähän ehkä monimutkaisempi laskentatapa, mutta tässä on tämmöinen ihan, miten tässä on ohjeistettu, niin tällainen vähän niin kuin esisuunnittelutasoinen laskenta ja sellainen, että tärkeintä on saada se tilan tarve, että me saadaan alas kuutiot ja sille, kuinka isot altaat pitää tehdä ja sen perusteella olisi sitten mahdollista tehdä kustannusarvio. Kunnan päättäjät pääsee näkemään, että kun tällainen uusi puhdistamo rakennetaan, niin mikä se investoinnin arvo olisi. Että se on oikeastaan se, mikä se taustalla ollut projekti oli ja mikä tässä sitten on ajatuksena. Ja täällä sitten näitä on 4 tehtävää, joista sitten tässä on alleviivattu, että mikä on se, mitä varsinaisesti pitää tehdä ja annettu sitten näitä taustatietoja ja mitoitusperiaatteita muuten. Mutta tuleeko kysymyksiä tässä vaiheessa vai käydäänkö noita varsinaisia tehtäviä läpi? Sanokaa vaan, jos on jotain epäselvää. Onko kysymyksiä? Ei näytä olevan tällä hetkellä vielä kysymyksiä, ehkä myöhemmin. Niin, varmaan sitten näitä lähtee tekemään, niin sitten hahmottuu tai niin, tulee kysymyksiä. Ja tässä ensimmäisenä on nyt tämä saastuskemikaalin syöttö. Se tulee tänne heti tänne hiekan erotukseen, se syöttö, niin voidaan lähteä siitä liikkeelle. Mutta tässä nyt sitten tätä lasketaan sen perusteella oikeastaan tuossa on toi 3-arvoinen rauta, mikä tuossa kemikaalissa on, niin
miten paljon sitä rautaa tarvitaan suhteessa fosforiin, joka poistetaan. Että täällähän jos miettii tätä niin kuin, fosforia tulee tämä kilomäärä, mitä täällä on ilmoitettu, 7 kiloa päivässä, niin osa siitä poistuu lietteeseen. Se on tämä 13%, mikä tähän on laitettu, fosforin poistuma ilman kemikalointia. Ja sitten osa lähtee vesistöön. Sen voi laskea tämän ympäristöluvassa olevan enimmäispitoisuuden mukaan, että miten monta kiloa se on päivässä. Todellisuudessa sitä voi syöttää enemmänkin sitä kemikaalia, että saadaan vielä parempi se poistoteho, mutta voi mitoittaa tämän niin kuin mikä se ympäristöluvan sallima fosforikuorma on. Eli meillä on se poistettava fosfori on käytännössä mitä jää jäljelle, että ylijäämälietteessä poistuu fosforia ja vesistöön poistuu. Ja sitten siitä sitten meillä on se poistettava fosfori ja siihen nähden, miten paljon tarvitaan rautaa ja sen kautta, miten paljon kemikaalia tarvitaan. Ja teoriassa se riittäisi, että meillä on 1 mooli rautaa per 1 mooli fosforia, mutta käytännössä tässä käytetään niin kuin puhdistamon pääprosessissa käytetään yleensä tällaista 1,4-kertaista moolisuhdetta tai 1,5, että siinä on vähän varoja. Että se, jos kaikki rauta ei reagoikaan sille ideaalisesti. Mutta tälle saastuskemikaalille tarkoitus laskea annostus grammaa per kuutio ja kulutus kilo per päivä. Ja sitten meillä tarvii aina näitä litraa tunnissa virtaamia tietää, koska kaikki pumppaukset ja putket mitoitetaan litraa tunnissa tai litraa sekunnissa perusteella, niin laskekaa sekin myös. Ja mitoitusvirtaamalla, että sen perusteella sitten niitä pumppujakin mitoitellaan. Sitten tässä on tämä kemikaalisakamäärän laskenta. Ja tässä nyt tälleen on nämä, miten se ferrisulfaatti reagoi. Ja miten ferrisulfaatti saa sen fosforin saostumaan niin kuin rautafosfaattina. Ja sitten mitä rautaa jää yli tästä reaktiosta, niin muodostuu rautahydroksidia. Niin näiden reaktioyhtälöiden avulla pystyy sitten laskemaan tuon kemikaalisakan määrän. Ja sitten seuraavaksi meillä on esiselkeytys. Ja esiselkeytyksessä käytännössä se leikkaa biologiseen prosessiin menevää kuormitusta. Tässä kun meillä ei ole kokonaistypen poistoa, niin ei tarvitse säästää sitä BOD:ta denitrifioiville bakteereille. Se tasaa sitä kuormitusta ja toimii myös virtaaman tasauksessa. Siellä on paljon niitä vuotovesiä ja erityisesti tähän aikaan vuodesta, kun tulee sulamisvesiä, niin voi olla aika isoja virtaamapiikkejä. Esiselkeytys toimii siinä ja tässä nyt sitten esiselkeytyksen mitoitus perustuu pintakuormaan ja siihen on annettu täällä maksimivirtaamalla ja mitoitusvirtaamalla, mitä luokkaa sen pintakuorman pitäisi olla ja myös suositeltava viipymä. Niiden perusteella sitten mitoittaa sitä, mikä se tarvittava pinta-ala on. Ja sitten määrittää
altaiden mitat ja täällä on suositeltava pituus-leveyssuhde. Ja sitten arvioidaan sitten sen jälkeen, mikä on ilmastukseen menevä kuormitus, kun esiselkeytyksessä poistuu näitä näitä niin kuin lika-aineita poistuu näiden prosenttien verran. Niin tätä tarvii sitten tuossa seuraavassa tehtävässä, mikä esimerkiksi on sitten BOD-kuorma ilmastukseen. Kolmantena esiselkeytyksen osalta on sitten arvioida raakalietteen muodostuva määrä. Ja se sisältää sen kemiallisen sakan, mikä oli tuossa aikaisemmin, mutta sen lisäksi myös se kiintoaine, mikä esiselkeytyksessä poistuu. Ja näitä me lasketaan tälleen, tämä on niin kuin kuiva paino. Meillä on se kiintoaine, että sieltä käytännössä poistetaan kuutioita ja se poistettava raaka-aineiden kuiva-ainepitoisuus on, mutta näitä sitten käytännössä lasketaan ihan vaan sitä niin kuin kiloa kiintoainetta. Toi on se, niin kuin, miten se on kätevintä ajatella. Että ja nämä on sitten tietty vaikka miten paljon kiintoainetta poistuu, niin 60% siitä tulevasta, niin se on sitä kiintoainetta siinä, tai kiloa TS, total solids. Aktiivilieteprosessin osalta meillä on ilmastuksen ja jälkiselkeytyksen mitoitus. Ja ilmastuksen osalta meillä on erityisesti tämä tilakuorma, mikä mitoittaa. Ja näitä on kirjallisuudessa, että mitkä on hyviä tilakuormia erilaisiin allastyyppeihin ja erilaisiin prosesseihin ja ylipäätään mitä siinä tavoitellaan. Meillä kun on tosi kylmiä vesiä ja meillä on se nitrifikaatiovaatimus, niin tässä on nyt aika matalakuormitteinen prosessi. Pitäisi olla tarpeeksi tilavuutta, että siellä riittävästi nitrifikaatiobakteereita pystytään pitämään prosessissa. Ja ne käytännössä pitää olla riittävän pitkä lieteikä, että ne hitaasti kasvavat nitrifikaatiobakteerit rikastuu aktiivilietteeseen. Sen takia on vähän toiset matalampi kuormitus. Tämä tilakuorma on, miten paljon BOD:ta saa olla per ilmastusaltaan kuutio. Ja sitten lietekuorma on kiloa per, kuinka paljon siellä on lietettä altaassa. Ja sitten tässä käytännössä tämän tilakuorman avulla saa allaskuutiot ja sitten sen perusteella voidaan laskea paljon lietettä on altaassa, kun meidän mitoittava lietepitoisuus on tämä 5 kiloa per kuutio. Ja siinä sitten myös näiden altaiden pituus- ja leveysmitoitus. Tässä nyt ei ole niin selkeää suositusta, että mikä muotoinen kannattaa olla. Ilmastuksessa se on vähän joustavampaa, mutta toki se on hyvä olla silleen, että jos ne on vaikka tälleen pötkössä ne prosessit, niin edullisempaa rakentaa, jossa ei nyt hirveästi ole semmoista niin kuin eri levystä rakennusta siinä esimerkiksi. Sitten tämä lieteikä. Tässä on annettu kaava, jossa käytännössä tämä lasketaan sillä, että miten paljon siellä ilmastuksessa on lietettä jaettuna, miten paljon sieltä poistuu.
että tässä ensiksi on poistettu ylijäämäliete, kuinka monta kuutio sitä on ja mikä on ylijäämälietteen kiintoainepitoisuus ja sitten miten paljon lähtevää jätevettä poistuu ja mikä on lähtevän jäteveden kiintoainepitoisuus. Ja tästä nyt sitten käytännössä me otetaan nyt, että mikä se nitrifikaation vaatima aerobinen lieteikä otetaan tämmöisestä kaaviosta. Meillä se tyypillisesti lasketaan aika pitkällisen laskentakaavan mukaan tai semmoinen käytännössä siinä on yli 100 riviä Excelissä, kun me näitä ilmastusaltaita mitoitellaan typenpoiston mukaan, mutta tässä on aika paljon laskettavaa tässä laskuharjoituksessa muutenkin, niin pidetty vähän yksinkertaisempana. Mutta tässä nyt sitten valitaan lieteikä ja sitten meillä jää yksi tuntematon, eli tämä ylijäämälietteen määrä, niin sen voi tämän yhtälön avulla laskea sitten. Lasketaan poistettava ylijäämälietteen määrä. Sitten meillä on palautusliete ja siihen oli täällä aikaisemmin annettuna, että meillä on kierrätyssuhde 100% tulovirtaamasta. Niin siitä sitten lasketaan linjakohtainen kierrätysmäärä. Ja sitten jälkiselkeytys, se on aika vastaava kuin esiselkeytys. Siinä meillä on pintakuorman lisäksi lietepintakuorma. Ja siinä sitten lietepintakuorma lasketaan kertomalla pintakuorma ja tämä ilmastuksen kiintoainepitoisuus. Se kertoo sitten, miten, jos on esimerkiksi maksimivirtaamalla yli tämä 4 kiloa kiintoainetta per neliö per tunti, niin sitten on riskinä, että lietettä karkailee sieltä jälkiselkeytysaltaasta, erityisesti jos tulee vähän virtaamapiikkejä. Ja tässä on vähän erilainen tämä, mikä tämä pituus-leveyssuhde on, että voi sitten määrittää altaiden mitat. Sitten täällä on viimeisenä vielä, me ollaan tuolla aikaisemmin arvioitu raakalietteen poistettavat määrät ja se kemikaalisakka ja sitten ylijäämälietteen määrä. Ja nämä kerätään käytännössä gravitaatiosakeutusaltaaseen, joka toimii tällaisena, että se vähän sakeuttaa lietettä, poistetaan pohjalta vähän sakeampana ruuvikuivaukseen ja gravitaatiosakeutus toimii myös sellaisena lietevarastona. Ja ruuvikuivaimella tämä liete saadaan kuivattua kuiva-ainepitoisuuteen 18% kiintoainetta, niin sitten viimeisenä tehtävänä arvioida kuivatun lietteen määrä. Tässä nyt toi on nyt käytännössä se lietteen määrä kokonaisuudessaan, mutta sitten tämä virtaama, niin miltä se näyttää tuolla kuivaustuloksella, mihin tuolla ruuvikuivaimella päästään. Ja se on sitten se lietemäärä, mikä sieltä laitokselta kuorma-autoilla tai miten se sitten toimitetaan jonnekin erilliseen käsittelyyn tai kompostoitavaksi tai biokaasulaitokselle. Ja siinä, jos sen saa kuivemmaksi, niin sitten tietysti vähemmän tarvii autoja, niin toi kuivaustulos on siinä tosi tärkeä. No niin, tässä nyt oli nämä tehtävät ja onko nyt herännyt kysymyksiä?
Täällä on hiljasta porukkaa, ei tule kysymyksiä. Mä luulen, että niitä sitten tulee tuossa, kun lähdetään laskemaan. Sen takia tähän on nyt varattu aikaa, että me täällä vähän yhdessä lasketaan. Ja sitten voidaan laittaa sullekin kysymyksiä vielä, jos tulee, jos mäkään en osaa niihin vastata. Joo. Ja niin yksi kysymys mulla olisi ollut vielä tästä, että ihan niin kuin, siihen, että tässä oli nyt annettu nämä mitoitusarvot tälle puhdistamolle, mutta tosiaan ja siellä ilmeisesti on ollut se aikaisempi puhdistamo olemassa ja ne mitoitusarvot varmasti perustuu sit siihen, että mikä se virtaama siellä on, mitkä ne mitoitusarvot on tai todelliset mitatut arvot siellä on ollut, mutta miten tällä hetkellä niin tehdään sitä semmoista skenaarioarviointia, että miten tavallaan niin kuin, että onko tässä silloin, niin mietittiinkö sitä väestön kasvamista tai näitä tavallaan kuormitusvirtaamaennusteita kuinka paljon? Joo, se on aina semmoinen mielenkiintoinen vaihe, kun nämä määritetään, varsinkin kun rakennetaan uutta. Monesti mitoitusvuosi on 2040 tai siitä eteenpäin, että ainakin niin kuin 15 vuotta tulevaisuuteen. Ja siinä arvioidaan erikseen niin kuin virtaaman kasvu tai ylipäätään kasvaako se, ja sitten nämä kuormittavat aineet. Siinä käytännössä arvioidaan niin kuin asumajätevedet, miten paljon väestö tulee kasvamaan ja millaista vedenkulutusta ennustetaan. Sitten meillä on se vuotovedet, arvioidaan miten paljon sitä saadaan verkostoa saneerattua ja toisaalta sitten ilmastonmuutoksen vaikutus, että minkälaisia rankkasateiden intensiteetin nousun vaikutuksia ennustetaan. Et niissähän nyt tuli just, oliko se pari viikkoa sitten nämä uudet ennustukset, mitä näissä hulevesiviemäreissä käytetään, niin me ollaan niitäkin tässä pyritty huomioimaan. Varsinkin tällainen paikka, missä on verkosto huonossa kunnossa, niin nämä rankkasateiden vaikutukset voi olla tosi isoja. Sitten meillä on tämä oikeastaan niin kuin 4 komponenttia. Kolmantena on teollisuusjätevedet. Onko niitä siellä kunnassa ja minkälaisia arvioita on, että tuleeko kuinka paljon lisää. Ja sitten meillä on sako- ja umpikaivolietteet. Arvioidaan, mikä niiden määrä nykyisin on ja nähdäänkö siinä kasvua vai tullaanko niitä kiinteistöjä liittämään jätevesiverkostoon, mistä nykyisin tulee sako- ja umpikaivolietteitä. Ja näissä 4 sitten tehdään nämä niin kuin virtaamaennusteet ja sitten myös nämä BOD-ravinne kiintoaineennusteet. Ja siitä sitten erilaisilla oletuksilla että ennustetaan, että onko se niin kuin jäteveden pitoisuus samanlainen näistä eri lähteistä ja siitä sitten niihin voi olla niin kuin me on monta vuotta, mihin me katsotaan ja miten ne kehittyy. Mutta monesti näissä on vähän sellaista, hyvin paljon arvailuja ja monesti kunnat myös on aika optimistisia väestönkasvun suhteen, kun sitten monella paikkakunnalla väestö vähenee. Tämä kyseinen puhdistamo, niin täällä oli oikeastaan se ennuste, että väestö ei tule kasvamaan. Se virtaama, oikeastaan nyt vaan noin niin kuin maksimivirtaamia arvioidaan, että niissä tulee mahdollisesti kasvua. Mutta muuten aika hyvin sen nykyisen puhdistamon näiden virtaaman mittausten perusteella pystyy katsoa, millaista se vaihtelua on. Ja sitten näissä tehdään niitä mitkä on ne niin kuin ihan ylimmän persentiilin virtaamat, että mitä on vaikka 97% ajasta. Ja niin kuin, että vaan ne niin kuin kaikista suurimmat piikit, niin niiden avulla sitten arvioidaan, miten paljon se vaikka tuon ilmastuksen hydraulisen kapasiteetin pitää olla. Eli
kerroks vielä tästä, että kun tuossa on kuu keski ja sitten on kuu mid, niin miten ne eroaa toisistaan, eli mitä ne tarkoittaa? Joo, tämä keskivirtaama on sellainen, mikä on arvioidaan semmoinen tyypillinen virtaama, että keskimääräinen virtaama ja mitoittava virtaama on sitten siitä vähän isompi. Jos meillä on semmoinen niin kuin, toteutuneet virtaamat asetetaan vähän niin kuin siihen suuruusjärjestykseen, tehdään semmoinen, miksi sitä sanotaan, sellainen kertymäkaavio. Ja siitä sitten katsotaan, että vaikka 50% ajasta virtaama on ollut toi 30 kuutio tunnissa, ja sitten tämä 45 saattaa olla siellä vähän ylempänä, ja sitten tuo ihan maksimi on sellainen, mitä se hydraulisesti pitää kestää. Ja näitä käytetään sitten laitteiden mitoituksissa. Just vaikka se hydraulinen kapasiteetti versus sitten, että mitä se niin kuin aktiivilijäteprosessin kapasiteetti. Ja sitten näissä esimerkiksi vaikka kemikaalien kulutuksessa kannattaa käyttää keskivirtaamia, mikä se, tai lasketaan vaikka käyttökustannuksia, että miten paljon ferrisulfaattia kuluu vuodessa, niin se on tuon keskivirtaamalla. Mutta sitten kun lasketaan kemikaalipumpun ja putkiston mitoitusta, niin sitten meillä käytetään mitoittavaa virtaamaa. Mutta niin, että niitä käytetään vähän eri tarkoituksiin. Ja välillä meillä on biologiselle prosessille erikseen sitten vielä, mikä on sen biologisen prosessin maksimivirtaama. Mutta se on käytännössä sitten, se on käytännössä tämä mitoitusvirtaamalla se mitoitetaan ja sitten se kestää hetkellisesti noita korkeampia virtaamia, mutta jos saattaa olla, että joudutaan sitten jossain vaiheessa ohittamaan joitain suurimpia virtaamia, ettei sieltä sitten lähde kaikki lietteet liikkeelle jälkiselkeytyksestä. Niin otetaanko ne nyt sitten ne ympäristöluvan sallivat ohitusmäärät kanssa tässä mitoitusvirtaaman valinnassa huomioon? No tavoitteena on, että ei ohitettaisi. Sinänsä tässä myös on tämä esiselkeytys, niin sillä saadaan aika hyvin sitä kapasiteettia lisää. Mutta se on ehkä enemmän, että jos on joku kova prosessihäiriö, niin sitten joudutaan ohittaa, mutta ne joudutaan laskemaan sitten tähän puhdistustulokseen. Että sitten pitää ottaa paljon näytteitä siitä, mitä se ohittava kuormitus on vesistöön. Ja näissä nyt tulevaisuudessa mahdollisesti on tulossa kiristyksiä, erityisesti isoille puhdistamoille tämän typenpoiston osalta. Uusi jätevesidirektiivi tulee parin vuoden päästä, reilu 2 vuoden päästä pitäisi tulla kansalliseen lainsäädäntöön. Ja sitten nämä kaikki ympäristöluvat tullaan uusimaan. Mutta siinä tulee olemaan paljon näistä verkosto-ohituksista tai verkostoylivuoroista. Tullaan kiinnittää paljon enemmän huomioon, kun nykyisin ne on vähän kevyesti ehkä arvioitu näissä. On ollut haastavaa arvioida niitä tällä hetkellä, tai ei ehkä ole käytetty niin paljon resursseja siihen. Mutta tämä on kyllä aina mielenkiintoista kun valitaan, että mille laitos mitoitetaan, koska sitten jos me ennustetaan vaikka liian isoksi varmuuden vuoksi, että sinne mahtuu uutta teollisuutta esimerkiksi, niin voi käydä niin, että vaikka kompressorit on liian isoja
ilmaa on vaikea tuottaa sellainen määrä, mikä on tarpeeksi pientä, ja se on sitten vaikka energiatehokkuuden kannalta tosi haastavaa. Niin sitten se syyttävä sormi osoittaa meitä prosessisuunnittelijoita, että miksi tämä näin väliäksi mitoitettiin, tai että no joo, että se on näiden laitteiden mitoituksessa tosi isossa roolissa. Siellä on nyt on muutamia kysymyksiä. Mä luulen, että Sebastian oli ensin. Anhydros, beta-hydraatti, monohydraatti. Niin, ja näissä on niinku sille 100 gramman eroja per mooli. Kuuliko sä, Maija, tämän kysymyksen? Lopun vaan. Eli perisulfaatille ilmoitetaan 3 erilaista moolimassaa. Niin täällä on niinku 399, 489 ja 562. Sitä ei oikeastaan tarvitse. Että meillä on tämä kemikaalin metallipitoisuus. Sitä voi hyödyntää siinä, että mikä on se sitten se kilomäärä, mitä sitä itse kemikaalia tarvitsee. Että oikeastaan tässä tarvitsee vain sitä raudan moolimassaa. Okei, yes, kiitos. Ja näille sitten pitää laskea näille. Mutta ne voi laskea ihan vaan, että kautta ja fosfori ja happi, että mitkä niiden moolimassat on. oliko muita kysymyksiä siellä vielä? Sanoit, että tälle laitokselle ei oleteta väestön määrän suurenemista. Se on kuitenkin Vantaalla. Ei kun Keski-Suomessa. Keski-Suomessa, okei, jo sitten se kuulostaa. Mietin, että Vantaalla se on kuitenkin kasvavaa seutua, niin se olisi yllättävää, jos siellä ei niin kuin virtausmäärät ja asukasmäärät kasvaisi nykypäivänä. Joo, sehän on, että pääkaupunkiseudulla on nyt 2 isoa puhistamoa ja tuossa pitäisi jo kohta 3. ruveta tekemään. Et uusi itäinen puhistamo, se on just vähän niin kuin Vantaan ja itäisen Uudenmaan vesille. Joo, haastavaa, kun näitä tosiaan niin kuin Maija sanoi, niin suunnitellaan niin kuin 15 ja paljon niin kuin pitkän ajan päähän, niin se, että kuka osaa sitten ennustaa sen, että miten ne virtaamat oikeasti kehittyy, missä ihmiset muuttaa. Niin, että isoja trendejä on, mutta sitten vaikka joku Hämeenlinnan kaltainen kaupunki, niin siitä on vähän erilaisia ennusteita, että miten se väestö siellä, vaikka juuri siellä kasvaa. Ja sitten Helsinki myös, että mä tein tuossa reilu vuosi sitten, mun piti ennustaa vuoteen 2100 Viikinmäen puhistamon Helsingissä miten se virtaama kasvaa. Se oli vähän haastavaa. Sittenkin on hyvin erilaisia väestön kasvuskenaarioita. Ja varmaan niin kuin sadeskenaarioita myös ja kaikkea. Niin. Joo, se on kyllä. Ja ylipäätään miten paljon niin kuin verkostoa kehitetään. Että Helsingissä varsinkin kun on sekaviemäröityjä alueita, niin niitä on tarkoitus eriyttää, mutta se on aika monimutkainen juttu, että miten ne käytännössä saadaan sille, että ne ei päätyisi puhistamolle, vaikka kuinka saneerattaisiin. Mutta jos ei saneerata just sitä niin kuin koko reittiä, niin se voi olla sit hyvin pitkä prosessi. Mutta niin, tässä pitää vähän pystyä elämään epävarmuuden kanssa, ja jätevesi myös on niin semmoista heterogeenistä. Sinne voi vähän kaikenlaista tulla, varsinkin teollisuudesta, niin semmoista vaihtelua kovasti saattaa nähdä. Joo, näinhän se mitoitusvirtaama ei välttämättä juuri koskaan just
tuu sitä virtaamaan, vaan sinne tulee, se vaihtelee joka tapauksessa jatkuvasti. Niin ja vuorokauden mittaan menee. Mm. Ja riippuu vähän laitoksesta, että tällainen pienen kunnan puistamo, niin tulee nopeasti vedet, niin siinä näkyy hyvin ne aamu ja töiden jälkeen on ne piikit ja viikonloppuisin voi olla aika hiljasta. Mutta ne on näitä, niin kuin mitä näissä mitoituksessa käytetään näitä keski- ja mitoitus- ja maksimivirtaamia. Esimerkiksi välpät voi olla vaikka, että pitää 4 kertaa mitoitusvirtaama olla hydraulinen kapasiteetti. Kaikki vesi ainakin mahtuisi. Tästä jäi nyt tosiaan se ilmastuksen mitoitus vielä pois, niin pystyykö se ihan tosi lyhyesti kertoa vielä, että mitkä asiat siihen vaikuttaa ja tosiaan sitten ilmeisesti myöskin niin kuin aika usein noiden laitevalmistajien kanssa sitä sitten tehdään niin kuin yhdessä. Joo, tässä ilmastus voisi olla niin kuin yksi kokonainen tai melkeinpä yhtä pitkä laskenta kuin tämä. Siinä on oikeastaan 4 vaihetta. Ensiksi siinä katsotaan tätä biologista prosessia, että mikä on se hapen tarve. Siellä meillä on se, että miten paljon BOD:ta tulee, miten paljon typpeä nitrifioidaan ja onko denitrifikaatiota, joka että kuluttaa osan typestä. Ja katsotaan sitä niin kuin biologiaa ja sitten sen jälkeen katsotaan, että miten paljon happea pitää saada liukenemaan prosessiin ja sitä hapen liukenemistehokkuutta. Ja siihen vaikuttaa paljon altaiden syvyys ja vähän miten sitä ilmaa sinne laitetaan. Ja sitten katsotaan sitä niin kuin, vähän niillä, just millaisilla laitteilla, että niissä on erilaisia tekijöitä, että miten tehokkaasti ne saa ilman liukenemaan. Mutta siitä sitten saadaan lopulta, kuinka monta kuutioilmaa tarvitaan. Ja näitä voi laskea sille keskimääräiselle kuormitukselle, mutta sitten näitä vaikka kompressoreja mitoitetaan, niin pitää olla tätä virtaama ja sitä niin kuin kuormituksen vaihtelua, että just vaikka viikonloppuöisin saadaan säädettyä silleen, että ilma tai liuenneen hapen pitoisuus sen ei tarvitse olla mikään yli 2 siellä prosessissa missään vaiheessa, mutta että saataisiin just niitä laitteita silleen siihen hyvin erityyppiseen niin kuin biologisen aktiivisuuden tasoon. Tämä on monesti haasteena just se, että saadaan se korkean kuormituksen ilmantarve ja sitten se hyvin matalan kuormituksen. Siihen on vähän pelottavan näköisiä kaavoja, mutta ne on silleen, tavallaan se on sellainen formula, mikä pystyy silleen kyllä käyttämään niitä, jos vaan niinku. Ja siinä on myös pitää paljon hyödyntää esimerkiksi liukosen hapen, tai miten paljon happi liukenee veteen eri lämpötiloissa, semmoista taulukkoa ja aika paljon kaikkia tämmöisiä vakioita, mitä pitää kirjallisuudesta katsoa, että saa sen laskettua. Mutta siihen taitaa olla näitä, tai on jonkin verran laskureita netissä ja tuntuu, että mä löysin ihan jonkun Excelinkin netissä, mutta siinä oli kyllä amerikkalaiset gallonat ja kaikki kummalliset yksiköt. Mutta joo, käytännössä meillä näitä ilmamääriä mitoitellaan silleen niin kuin lohkokohtaisesti, että meillä on esimerkiksi jaettu tällaisia pienemmällä puhdistamolla voi olla, että niitä ei kovin montaa lohkoa ole. Isommilla voi olla vaikkapa
9 ja niitä sitten voi hyödyntää, että osa ilmastetaan vaan tarvittaessa. Niin niitä aika monelle eri skenaariolle lasketaan niitä, että mikä on se lohkokohtainen ilmamäärä, mikä pitää saada tuotettua, ja sitten varsinaisesti nuo ilmastinlaitteiden toimittajat sitten yleensä sitten ne ilmaputket ja varsinaiset ilmastimet mitoittaa ja miten paljon niitä pitää olla ilmastinlautasia vaikka siellä ilmastusaltaan pohjalla. Mutta joo, se olisi ihan semmoinen, voisi olla luento ja omat laskuharjoitukset siitä. Mutta sitten aloitteleva insinööri, kun tulee töihin, niin ei tarvitse osata itsenäisesti laskea ilmastusta. No ei kyllä. Se on ihan hyödyllinen. Mä joudun itse diplomityössä laskemaan ilmastusta ja se oli kyllä tosi hyödyllistä niin kuin ottaa haltuun, mutta ei kyllä. Meillä on vähän se, että eri koulutustaustoilta tullaan meille töihin ja mä tuossa Pialle aiemmin puhuin, että musta tuntuu, että mulla ei koulussa ollut kauhean hyviä laskuharjoituksia aiheesta ja tämä oli semmoinen, mikä tuntuu, että mulle olisi ollut hyödyllinen tällainen laskuharjoitus. Musta tuntuu, että meillä oli vähän hyvin vaihtelevia. Jotkut meni hyvin detaljitasolle ja jotkut oli sitten semmoista oikea käsien heiluttelua. Niin tuntuu, että niin, ja tosiaan, että en olisi, no kyllä mä varmaan kirjojen avulla olisin näihin ehkä pystynyt vastaamaan, mutta työelämässä käytännössä sitten pääosan asioista oppinut. Että oikeastaan tosi hyödyllistä on sitten, että jos kursseilta saa hyvän käsityksen, että mitä vaikka täällä ilmastuksessa tapahtuu, että mitä on ne vaikka typenpoiston reaktiot, mitä siellä tapahtuu, että niitä sitten voi olla, niin, tai ylipäätään se niin kuin käsitys, että mitä siellä biologiassa tapahtuu, niin voi olla vaikeampi sitten projekteissa saada niin hyvin haltuun. Mutta käytännössä suuren osan olen sitten täällä EIFRillä ja sitä ennen oli firman nimi Pöyry, niin oppinut töissä. Hyvä. Olisiko vielä kysymyksiä vai joko me varmaan ruvetaan laskemaan nyt sitten tuskailemaan näiden kanssa ja katsotaan miten etenee. Mut Joo, kiitos. Ja jos mä niitä ratkaisuja yritin tarkistaa, että ei mene niin kuin vaikka, että kertolasku, niin olisikin pitänyt jakolaskuja. Olisi pitänyt kertoa 1000 tai jakaa 1000. Et jos siellä on jotain outoa, niin se on ihan mahdollista, että sinne on jäänyt joku virhe. Joo, mä laitan sulle sitten, voi katsoa niitä. En ehtinyt eilen hirveästi katsoa, mutta laitetaan sitten sulle. Niin se viestiä siitä, että jos siellä mä yhden pikkusen virheen sieltä jo eilen löysin, mutta niin, katsotaan joo, sitten kun ollaan päästy näiden kanssa ensin töihin. Joo, että sitten on koe laskettu, niin näkee miten ne toimii. Just näin. Hei, suuret kiitokset ja ollaan yhteyksissä ja me ruvetaan täällä töihin. Joo. Onnea tehtäviin ja laittakaa sitten palautetta. Joo, laitetaan. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Moi moi.